Moona, mikä tuo vauva on? Moona! Moona. Moona. 3 6 400 084 6 400 085 Moona. 6 400 086 Moona. 6 miljoonaa. Nyt meni sekaisin. Miten niitä lippuja myydään? No ei näytä sulle. Osa 1. Laske pohjakassa. 200 €. Osa 2. Myy lippuja. Muista pitää kirjaa. Äläkä unohda varauksia. Osa 3. Laske lipputulot. 3 miljoonaa €. Moona. Moona. Osa 4. Täytä lippukassan koontilomake. Osa 5. Pussita miljoonat. Liitä pussiin paperi, johon olet kirjoittanut esityksen nimen, lipunmyyntipäivän, summan sekä oman nimen. Laita rahat kassan pohjalle. Valmis. Moona. Entä ne pihatulet?